Ole hyvä. No niin, kiitoksia. Ja terveiset täältä syksyisestä Turusta. En lähtenyt nyt sinne Kuopioon syksystä nauttimaan, vaan pidän tämän esityksen tämän ACP-yhteyden kautta. Ja mulle tosissaan annettiin tämmöinen otsikko, päivitetty huumeongelmaisen käypähoito opioidikorvaushoidon kehyksenä ja vielä kysymysmerkki päälle. Ja mä tulkisin sitä sillä lailla, että mä voin tässä nyt jonkun verran esittää myöskin omia ajatuksia ja näkemyksiä niin siitä, että miten tämä käypähoito nyt käytännössä ohjeistaa meitä toimimaan ja kuinka hyvin se sitten toimii. Hyvän tavan mukaisesti näytän syntilistani. Edeltävän 3 vuoden aikana voin kertoa, että tuo kirjoittajapalkkio kustannusyhtiö Duodecim Oy:ltä ei ole niin suuri, että sitä voisi sanoa rahalliseksi hyödyksi. Enemmänkin aikaa siihen menee runsaasti. Joo, eli mä ajattelin, että mä käyn läpi ihan se, että mitä tämä käypähoitosuositus, joka huhtikuussa ilmestyi, minkälaisia asioita siellä on nostettu koskien opioidikorvaushoitoa, lyhyesti tuosta esiintyvyydestä, hoitojärjestelmästä, korvaushoitoarviosta, korvaushoidon toteutuksesta, lääkkeen valinnasta, annostuksesta ja psykososiaalisesta hoidosta korvaushoidon aikana. Ja huom, mielipiteet todellakin on omia, nämä ei edusta kenenkään muun kuin omia henkilökohtaisia näkemyksiä, mitä mä näistä käypähoidon nostoista esitän. Eli tämä on tosissaan kohtalaisen tuore, tullut viime huhtikuussa yhteistyössä Duodecimin tämän käypähoitotoimituksen kanssa ja Päihdelääketieteen yhdistyksen asettama työryhmä, jota veti Hannu Alho, kuten myöskin edellistä päivitystä. Ja tässä on puheenjohtajan kokoama työryhmä, jonka kokoa on pienennetty edellisestä päivityksestä merkittävästi ja tarkkasilmäiset saattaa huomata, että siellä on yhteensä 8 jäsentä puheenjohtajan mukaan lukien ja 38% on pediatreja ja synnytyslääkäreitä. Tässä on todellakin mukana myöskin vastasyntyneen vierotusoireiden hoito ja raskaana olevien naisten hoitoasioita. Eli tässä on muitakin kuin huumehoitoa käytännössä työtä tehneitä henkilöitä. Itse asiassa 50% työryhmästä on ollut jollakin lailla huumehoitojen kanssa käytännön työssä tekemisissä. Ja tällä me mentiin ja työ tosissaan saatiin sitten valmiiksi huhtikuussa. Ihan muistutuksena siitä, että mitä nämä käypähoitosuosituksen erilaiset koodit on, jos nämä ei ole tuttuja. Eli käypähoitoprosessihan menee sillä lailla, että siellä koostetaan tämä kokonaisuus, päivitykset monesti menee niin kuin niiden vanhojen pohjien pohjalta, niitä voidaan lähteä työstämään laajemminkin. Tämä huhtikuinen uusi versio, oli paljon keskustelua siitä, että pitäisikö siihen tehdä sitten erikseen tämmöinen opioidikorvaushoidon ikään kuin manuaali, mutta siitä jouduttiin sitten luopumaan, koska tekijäresurssia oli sen verran niukasti ja mä tiedän, että tätä jonkun verran odotettiin, että se olisi antanut kättä pitempää tähän opioidikorvaushoidon linjauksien toteuttamiseen yhtenäisemmin meidän Suomen maassa, mutta tällaista tosissaan siinä prosessissa ei ollut ja siellä käydään läpi kaikki mahdollinen tutkimusnäyttö näistä teemoista ja pyritään antaa näille erilaisille näytön väittämille näytön astekatsaukset tehdä ja siinä se idea on, että on silloin, kun kysymys on tämmöistä erittäin vahvasta näytöstä, eli siellä on useita menetelmällisesti tasokkaita tutkimuksia, joiden tulokset on samansuuntaisia tai niin, että siellä on jotakin esimerkiksi interventiota puoltava tai sitten vastaan puhuva meta-analyysi, jossa nämä eri tutkimukset on puulattu, niiden tulokset on puulattu yhteen. Meta-analyysissä on aina se haaste, että silloin kun tutkimukset on kovin heterogeenisiä, niin niiden luotettavuus tietenkään ei välttämättä silloin ole ihan optimaalinen. Ja beta laitetaan silloin, kun siellä on vähintään yksi tasokas tutkimus tai useita kelvollisia tutkimuksia.
sen saa siitä, että on ainakin yksi tutkimus, ja D on sitten, että jos halutaan lausua jotakin ohjeetta, mutta että sitä ei tutkimus, sitä ei ole tutkittu tai tutkimustieto puuttuu, silloin käytetään tätä näytön aste D-asiaa. Käypähoitosuosituksessa käydään jonkun verran läpi tätä opioidin ongelmakäytön suomalaista epidemiologiaa. Meillähän on tämä buprenorfiini edelleenkin maailmanlaajuisesti ajatellen poikkeuksellinen siinä mielessä, että se on buprenorfiini on yleisimmin väärinkäytetty katuopioidi, ei suinkaan heroiini. Nämä prevalenssiluvut on vuonna 2014 tehdystä yleisväestötutkimuksesta, jota on vetänyt THL:n Pekka Hakkarainen, ja tämä kysely on käsittääkseni, tätä ollaan nyt uudistamassa vuonna 2019, eli 5 vuoden välein näitä prevalensseja tarkistellaan. Silloin buprenorfiini koko väestöstä väärinkäyttö on ollut 0,8% ja heroiinia 0,4%. Muiden opioidien väärinkäyttö on noin pikkusen yleisempää, noin 1% suomalaisista. Tämä koski siis elinaikaista väärinkäyttöä tämän kyselytutkimuksen mukaan. Sitten toinen selvitys on tehty sitten erilaisten rekisterien pohjalta, ja sen mukaan vuonna 2012 Suomessa oli siis 13-15 000 opioidien ongelmakäyttäjää. Tätäkin estimaattia ollaan nyt THL:n suunnassa tekemässä uudelleen. Me saadaan varmaan piakkoin sitten uusia lukuja. Arvio tuossa oli vuodella 2012, että ongelmakäyttäjien määrä olisi kasvanut. Ja se, että näitä tämmöisiä nuoria aikuisia, 25-34-vuotiaita opioidin ongelmakäyttäjistä on lähes puolet ja naisia noin kolmannes. Jos me ajatellaan opioidien ongelmakäyttäjien lukua, että pyöritään tuolla ehkä jossain 15 000, jos me ajatellaan opioidikorvaushoito paikkojen lukumäärää, mitä se on, niin tässähän myöskin EMCDDAn sivulta aika hyvin ilmenee se, että Suomessa arviolta noin kolmasosa todennäköisesti opioidikorvaushoidon tarpeessa olevista on vain opioidikorvaushoidon piirissä. Eli tässä meillä on niin kuin ihan selvä tämmöinen, voisi sanoa, että hoidon aukko. Tähän käypähoitosuosituksessa ei ole millään lailla otettu kantaa. Hoitojärjestelmästä käypähoitosuositus antaa tämän verran, eli jos puhutaan opioidikorvaushoidon hoidon porrastuksesta, niin tämä on tämä meille kaikille tuttu asetus, eli tämä 2008 asetus, joka painottaa normaalia hoidon porrastusta vaativuuden mukaan, eli hoidon porrastaminen olisi semmoinen suositus. Myöskin suositus on aloittaa hoidot polikliinisesti. Ja se, että kaikissa hoitopaikoissa olisi myöskin mahdollisuus lääkkeiden kotiannosteluun sekä myöskin tähän apteekkijakeluun. Ja se, että tämän asetuksen mukaan hoidon tarve, niin kuin me aika hyvin tiedetään, niin voidaan aloittaa ja toteuttaa terveyskeskuksessa, päihdehuollon yksikössä tai vankeinhoitolaitoksen terveydenhuollon yksikössä, joka täyttää asetuksen vaatimukset. Siellä on tämä koulutus ja seuranta ja toiminnan aloittamista tehtävä ilmoitus edellytyksillä. Mä käyn näitä läpi. Tämä opioidikorvaushoitoasetus on varmasti kaikille meille ihan sillä lailla tuttu. Aikaa on kuitenkin sen verran vähän tähän esitykseen. Eli tässä on nyt nämä ohjeet hoidon porrastuksesta ja toteutuksesta, mitä käypähoito tarjoilee. Korvaushoitoarviosta, käypähoito mainitsee, että ehdottomana edellytyksenä on potilaan opioidiriippuvuus ja aiemman vieroitushoidon epäonnistuminen. Nämä on ne, mitä siellä asetuksessa on. Eli korvaushoitoarviosta käypähoitosuositus ei sano mitään tämän edempää. Korvaushoidon toteutus, niin siitä on maininta, tämäkin on asetustekstiä suoraan sieltä, eli hoidon tulee perustua hoitosuunnitelmaan, määritellään hoidon tavoitteet, lääketieteellinen, psykososiaalinen hoito, kuntoutus ja seuranta. Vaikka tämä nyt on aika tämmöistä peruskauraa tämä asia, niin onhan se hyvä auki kirjoittaa, että se hoitosuunnitelma täytyy olla, tämä ilmeisesti edelleenkin pikkusen ontuu hoitopaikoittain, että kuinka hyvin
näitä hoitosuunnitelmia konkreettisesti tehdään ja kuinka hyvin niitä päivitetään. Eli tämän nosto hoidon toteutuksesta, hoitosopimus tuodaan esille, siihen olemassa tämmöinen Y-linkki, eli semmoinen hoitosopimuspohja löytyy Käypä hoitosuosituksesta. Ja tämän hoitosopimuksen tarkoitus on parantaa sitoutumista hoitoon ja myöskin hoitotulosta. Ja suositus on myöskin siinä, että tämä hoito toteutettaisiin mahdollisimman lähellä potilaan asuinpaikkaa. Tämäkin on siellä asetustekstissä muistaakseni ihan kirjoitettu näin. Eli se siitä korvaushoidon aloittamisesta sitten. Korvaushoidon lääkkeen valinnasta Käypä hoitosuositus antaa eväitä. Eli tässä metadon ja puprenonin korvaushoitojen eduista käydään läpi. Siinä on kymmenkunta viitettä ja näyttöhän on laajaltikin siitä, että kuinka korvaushoito parantaa hoidossa pysymistä ja vähentää laittomia opioiden käyttöä, rikollisuutta, kuolleisuutta ja HIV-riskikäyttäytymistä. Eli korvaushoito kannattaa, näytön aste A. Mutta sitten, että kumpaa korvaushoitolääkettä sitten kannattaisi käyttää, niin näytön aste katsaus, Vauri-Alto on tehnyt nämä opioidikorvaushoidon lääkkeellistä hoitoa koskevat näytönastekatsaukset, ja mä oon tehnyt sitten ne psykososiaalisen hoidon näytönastekatsaukset. Ja tässä nostetaan esille, että metadonilla ja buprenorfiinilla saadaan riittävillä annoksilla yhtä hyvä hoitotulos, mutta joillakuilla potilailla metadoni lisää hoidossa pysymistä. Tässä kun katsoo näitä viitteitä, mitä tähän näytön astekatsaukseen sisältyy, niin siinä on tämä ruotsalaisten tekemä kattava SBU:n selvitys vuodelta 2015. Siinä oli mukana myöskin meta-analyysi, sitten kaksi Cochrane-katsausta ja sitten yksi muu meta-analyysi. Ja Mauri oli lisännyt tähän korvaushoitolääkkeen valintaan tai tähän tehoasiaan, että oletettavasti suuri osa tutkittavista käytti ennen hoitoa heroiinia, kun taas Suomessa buprenorfiinin käyttö on tavallista. Eli käytännössä siis nämä opioidikorvaushoidon tuloksellisuutta mittaavat tutkimukset on tehty ensisijaisesti siis tämmöisillä opioidiagonisteilla, suurin osa heroiinilla, ja näissähän välttämättä näissä kaikissa tutkimuksissa ei edes ilmoiteta sitä, että mikä se käytetty opioidi on ollut, mutta tämä tekee tämän arvioinnin jossain määrin, tämä on mun mielipide siis, jossain määrin hankalaksi, koska buprenorfiini on kuitenkin farmakologialtaan kovin erilainen aine. Mutta riittävillä annoksilla siitä on aika hyvin kuitenkin näyttöä, että se hoitotulos menee kutakuinkin samaan, että näitähän on tehty paljon. Tämä Cochrane-katsaus ei ole mukana tässä korvaushoito-osiossa. Tämä on julkaistu 2016 ja koskee siis lääkeopioidien käyttöä, opioidikorvaushoidon käyttöä lääkeopioidi riippuvaisilla henkilöillä. Eli noin kaikki muut on tehty tämmöisellä katuopioidikäytteellä kutakuinkin. Ja siitä on tehty sitten tosissaan vielä tällainen Cochrane-katsaus, ja siinä sitten on löydetty yhteensä 6 RCT-tutkimusta, ja siinä loppupäätelmät oli, että näiden tutkimuksen laatu oli heikosta kohtalaiseen, mutta kuitenkin niin, että myös lääkeopioidiriippuvuudessa tämä tämmöinen opioidikorvaushoito on tehokasta, ja metadoni ja buprenorfiini ovat yhtä tehokkaita. Ja se, että tämmöisellä lääkeopioidiriippuvuudessa buprenorfiini näyttäisi olevan parempi kuin vierottautuminen tai sitten tämmöiset psykososiaaliset hoitomuodot. Eli tällaistakin kantaa on. Ja jos katsoo sitä, että onko buprenorfiini riippuvuutta tai buprenorfiinin väärinkäyttöä korvaushoidossa tutkittu, niin siitä löytyy yksi iranilainen tutkimus 2000-luvun alussa, että tätä niin kuin buprenorfiinin riippuvuuden hoitoa opioidikorvaushoidossa, niin sitähän ei oikeastaan ole selvitetty laisinkaan.
Eli me mennään tämmöisten rajoitusten kanssa näissä. Meillä on aika hyvä näyttö siitä, että metadonikorvaushoito suurella annoksella on tehokkaampaa kuin pienellä, ja nämä suositukset on 60 ja 120 milligramman välillä. Niin buprenorfiinista niin kuin annosasioissa käypähoitosuositus ei sano yhtään mitään. Ja se, että on kuitenkin mainittu, että se on suurina annoksina kattovaikutuksensa takia turvallisempi kuin metadoni. Ja tuossa on mukana nyt pari kohtalaisen tuoretta isolla äänellä tehtyä tutkimusta, jossa opioidikorvaushoidossa metadonikuolemia on ollut enemmän. Nämä tosin on nämä tutkimukset tehty Australiassa ja Briteissä, jossa heroiini on se yleisimmin väärinkäytetty aine. Eli tässäkin tämän niin kuin sovellettavuus ihan täysin on pieni haaste, tämä siis oma tulkinta. Mutta tämä kattovaikutus, niin tähän nyt on farmakologisesti hyvinkin todettu, ja siitä ei ole nyt vastaan sanomista, etteikö buprenorfiini olisi turvallisempi kuin metadoni. Jeps, niin tämmöinen löytyy sitten korvaushoitoa koskeva asia sitten sieltä huumeongelmaisen käypähoidon sekakäyttäjäosuudesta. Eli jos opioidiriippuvuuden korvaushoidossa olevan potilaan benzodiazepiinistä vierotus on monta kertaa epäonnistunut, hän saattaa hyötyä pitkäaikaisesta ja valvotusta benzodiazepiinihoidosta näytön aste D, eli tarkoittaa sitä, että tutkimusnäyttö asiasta puuttuu. Hoito ei kuitenkaan näytä soveltuvan potilaalle, jolla on antisosiaalinen persoonallisuushäiriö. Tähän tulee itse asiassa pieni lisäys ja päivitys niin, että se on yhteydessä samassa linjassa epävakaan persoonallisuushäiriön käypähoitosuosituksen kanssa, jossa ei suositella benzodiazepiinia epävakaasta persoonallisuushäiriöstä kärsiville ihmisille. Eli jatkossa tuossa tulee lukemaan, että hoito ei näytä soveltuvan potilaalle, jolla on antisosiaalinen tai epävakaa persoonallisuushäiriö. Eli tämmöinen pieni jälkikorjaus tähän on tulossa. Eli työryhmä on ottanut kantaa siihen, että tämmöinen ikään kuin valvottu benzodiazepiinihoito joissain tapauksessa voi olla ihan ok korvaushoidossa, joskaan tästä nyt ei ole minkäännäköistä tutkimusnäyttöä, että onko se hyvä vai huono asia. Ja tästä voisi oikeastaan tästä kohtaa vielä sanoa semmoiset, että siitä justiin tuli nyt tänä aamuna työryhmän kesken sähköpostiviestittelyä, että ollaan ottamassa myöskin sellaista kantaa, mikä on tietenkin kliinisesti iso merkittävä asia, että jos kyseessä on tämmöinen opioidiriippuvainen sekapäihdekäyttäjä, niin korvaushoitoa ei tulisi lopettaa sen sekapäihderiippuvuuden takia. Eli tarkoittaa sitä, että jos opioidikorvaushoidossa olevalla henkilöllä on muuta oheiskäyttöä, niin se ei ole peruste opioidikorvaushoidon lopettamiseen, jos potilas siitä opioidien osalta kuitenkin hyötyy. Mutta siitä tulee. No hyvä, jos kirvottaa asioita, koska tämä on varmasti sellainen, että jos on aika paljon vaihtelua Suomessa eri hoitopaikoissa, että milloin korvaushoito lopetetaan, mutta käypähoitosuositushan ei ota mitään kantaa siihen, että milloin hoito tulisi lopettaa tai milloin sitä pitäisi tällä lailla ikään kuin sanktioida, eli siihen ei ole minkäännäköisiä linjauksia. Enemmänkin näyttöhän puhuu sen puolesta, että mitä pitempään korvaushoidossa ollaan, niin sen parempia korvaushoidon tulokset myöskin on. Tämän olisi ehkä voinut sellainen painokkaamminkin tässä käypähoitosuosituksessa tuoda esille. Tässä suboksonivalmisteista ilman viitettä kommentoidaan, että suboksonin tarkoituksena on vähentää buprenorfiinin IV-käyttö, joka aiheuttaa vierotusoireita ja yhdistelmän väärinkäyttö tavallista. Tällainen sieltä löytyy. Ja sitten näistä psykososiaalista hoidoista, niin siellä tämä on oikeastaan varmaan yksi sellainen painokkaimmista asioista, mitä käypähoitosuositus ottaa kantaa korvaushoitoasioissa, eli se, että opioidikorvaushoito on
tulee liittää yksilöllisesti suunniteltua psykososiaalista hoitoa. Eli otetaan kanta siihen, että jokaisella täytyisi olla se oma henkilökohtainen suunnitelma, jossa on mietitty myöskin tämä psykososiaalisen hoidon tarve. Ja sehän ei tarkoita se psykososiaalinen hoito sitä, että kaikilla on tuota noin niin joka viikkoisia omahoitajakeskusteluja tai psykoterapiaa, vaan se, että se voi olla esimerkiksi palveluohjausta tai jotain muuta sellaista asiaa, joka edistää sen ihmisen elämänlaatua ja hyvinvointia. Ja näistä näytönastekatsauksista, se oli aikaisemmassa huumeongelmaisen käypähoitosuosituksella näytönasteella A, tämä psykososiaalisen hoidon tuloksellisuus opioidikorvaushoidon yhteydessä, mutta siitä oli tullut just uudehko tuollainen Cochrane-katsaus, ja siinä itse asiassa toi opioidikorvaushoitoon liitetty psykososiaalinen hoito ei näyttänyt lisäävän hoidon tuloksellisuutta. Eli tämä oli niinku sellainen asia, että minkä takia tämä tippu B:hen, ja tämä ei ollut mitenkään kauhean helppo näytöastekatsaus tehdä. Siellä on muutama systemaattinen katsaus, jossa sitten tämän liitännäishoidon etuja kuitenkin tuodaan esille, mutta Cochrane-katsauksissa niin se tutkimusten laadukkuus pitää olla riittävän hyvää, että ne voidaan ylipäätään ottaa siihen Cochraneen. Mutta tässä niin kuin voisi sanoa, että tämän niin kuin psykososiaalisen hoidon niin kuin arvioimisessa on hirveän haastavaa se, että aika monessa hoitojärjestelmässä tavanomainen hoito pitää sisällään psykososiaalisen hoidon elementtejä. Semmoisia niin kuin puhtaasti sellaisia tutkimuksia, joissa ei olisi ollut mitään muuta kuin pelkkä lääkehoito kontrolliryhmässä, niin niitä ei juurikaan ole. Eli enemmänkin tämä huono näytön osoittaminen liittyy siihen, että jos tavanomainen hoito on jo ikään kuin riittävän hyvää, niin siihen liitettynä sitten jokin yksittäinen tietty psykososiaalinen hoitomenetelmä ei välttämättä tuo mitään lisäarvoa. Eli meillä ei ole tavallaan niin kuin mitään, ei ole mitään semmoista ykkösvaihtoehtoa, että tämä menetelmä aina kannattaisi liittää opioidikorvaushoitoon ja se parantaisi hoidon tulosta. Sen sijaan itse asiassa opioidiavusteisen vieroitushoidon osalta niin näyttäisi, että kognitiivinen käyttäytymisterapia ja palkkiohoito parantaa sen hoidon tuloksellisuutta, mutta opioidikorvaushoidon osalta niin se näyttö ei ollenkaan niin selvää. Ja se, että nämä palkitsemiseen perustuvat hoito-ohjelmat ilmeisesti vähentää oheiskäyttöä opioidikorvaushoidossa, tästä on eniten näyttöä metadonikorvaushoidon yhteydessä kotiannoksista ja sitten myöskin annoksen lisäämisestä. Eli tämä on niin kuin yksi, mutta tuommoinen puhdas CPT-palkkiohoito, contingency management, niin itse asiassa senkin suhteen tutkimukset on vähän ristiriitaisia. Ja sitten se, että mikä on myös hyvä asia, kun mietitään yksilöllistä hoidon suunnittelua, niin se, että opioidiriippuuden korvaushoidossa intensiivisempi, tiiviimpi hoito ei ilmeisesti takaa kuitenkaan parempaa hoitotulosta. Eli tämä yksilöllisyys hoidon suunnittelussa menee oikeastaan myöskin molempiin suuntiin. Tämä on tässä oli nyt toi tarkempi tästä opioidikorvaushoitoon yhdistetystä psykososiaalisesta hoidosta. Tässä on tämmöinen kuvakaappaus siitä varsinaista näytönastekatsauksesta. Siellä oli tosissaan useampi näitä systemaattista katsausta ja meta-analyysiäkin pari kappaletta. Ja tämä oli tämä Amaton meta-analyysi, jossa oli mukana erilaisia käyttäytymisterapeuttisia hoitoja. Tämä pitää sisällään siis kognitiivisen käyttäytymisterapia, että palkkiohoidon yhteensä 5 erilaista interventiota, 24 tutkimusta, psykoanalyyttisesti orientoitunutta hoitoa 7 tutkimusta, yleensä tämmöistä supportiivista keskusteluhoitoa 4 tutkimusta, ja sitten oli vielä tämmöinen yksi äitiryhmä ja yksi 12 askeleen ohjelmaan perustuva interventio. Sitten kun nämä kaikki puulattiin yhteen, niin itse asiassa tässä meta-analyysissä niin ei tullut mitään merkittävää parannusta siihen tavanomaiseen hoitoon verrattuna, kun katsottiin hoitoretentiota tai abstinenssia tai näin päin pois. Eli tämä on sillä lailla
haastava asia arvioida nimenomaan sitä, että mikä toimii ja mikä ei toimi. Tässä on tuosta hoidon intensiivisyydestä se alkuperäisartikkeli, jossa siinä oli kolme tutkimusta. Tässä on tämmöinen kymmenisen vuotta vanha Neimin juttu, jossa oli kiinnostavasti tehty sillä lailla, että siinä oli semmoinen 166 osallistujaa ja sitten siellä oli randomoitu sitten tämä jengi sillä lailla, että yksi kävi hakemassa vaan kerran viikossa lääkkeet ja keskustelua 20 minuuttia, sitten oli lääkejako kolme kertaa viikossa ja 20 minuuttia ja sitten kolme kertaa viikossa ja saikin sitten 3 vartin keskustelua ja niin millään näillä ei, ne oli kutakuinkin samanlaiset nämä tulokset. Tyytyväisyys oli paras siinä ryhmässä, joka kävi hakemassa vain kerran viikossa lääkkeet ja jutteli kaikkein vähiten. Eli tämäkin on niin kuin kiinnostavaa, että millä lailla tätä hoidon tuloksellisuutta sitten mitataan. Tämä ei ollut mukana tuossa käypähoitosuosituksessa. Tämä tuli sen verran myöhässä, että se ei kerennyt siihen kokonaisuuteen, mutta on siis tehty myöskin buprenorfiinikorvaushoidossa olevista näistä tämmöistä käyttäytymisinterventioista tutkimus, ja siinä sitten huomattiin, että 4 tutkimusta osoitti, että potilaat hyötyy siitä, ja 4 tutkimusta osoitti, että näistä ei ole minkäännäköistä hyötyä. Eli musta tämä oli aika hyvä tämä päätelmä tässä, että vaikka tämä ei ollut käypähoitosuosituksessa, niin se, että meillä on oikeasti aika vähän tutkimustietoa siitä, että kuka hyötyy ja kuka ei hyödy esimerkiksi psykososiaalisen hoidon lisäämisestä tai intensiteetistä. Ja tässä nämä tutkijat ehdottaakin tämmöistä stepped care-modellia, missä aloittaisi itse asiassa aika tämmöisestä niin kuin kevyestä hoidosta pelkällä lääkkeellä ja sitten sitä psykososiaalista hoitoa lisättäisiin sitten sen myötä, kun sitä tarvetta on. Eli matala kynnys lääkkeen kanssa hoitoon ja sitten se hoidon tarve selviää sitten, eikä niin, että tarjotaan ikään kuin kaikille kaikkea. Tämä on hirveän mielenkiintoinen kysymys ja tutkimusnäyttöähän meillä ei tästä ole. No niin, ja tämä on mun viimeinen slaidi. Toimiiko päivitetty huumeongelmaisen käypähoito ja tässä koskaan opioidikorvaushoidon kehykseenä? Tämä on oikeasti semmoinen iso haaste, että huumeongelmaisen käypähoitosuositus on hyvä ja tarpeellinen käypähoitosuositus, mutta se kattaa kaikki huumeet, lisäksi myöskin myrkytykset, lisäksi myöskin raskauden aikaisen hoidon ja vastasyntyneen hoitosysteemin. Se on niin järkyttävän laaja paketti, että se ei tule koskaan, tämä on mun mielipide, se ei tule koskaan vastaamaan opioidikorvaushoidon tämmöisiin ikään kuin yhtenäistämistarpeisiin tai tämmöiseen ikään kuin tyhjentäviin vastauksiin. Eli meidän täytyisi oikeasti ruveta miettimään sitä, että vai pitäisikö meillä tehdä tämmöinen valtakunnallinen opioidikorvaushoidon käsikirja, jossa koottaisiin yksin kansiin suositukset toimivista näyttöön perustuvista käytännöistä. Ja tässä niin kuin näyttöön perustuvista käytännöistä, niin mä tarkoitan sitä, että ne olisi Suomessa tutkittuja asioita ja meillä on isoja ongelmia opioidikorvaushoidon tutkimuksen kanssa, koska meillä ei ole minkäännäköistä opioidikorvaushoitorekisteriä, jossa näitä asioita voisi luotettavalla tavalla tutkia. Se on tällä hetkellä, kun hoito on pirstoutunut niin moneen eri paikkaan ja käytössä olevat rekisterit sosiaali- ja terveyspuolella on niin erilaisia, niin sieltä ei oikein saa mitään niin kuin järjellistä ulos. Saati sitten edes niitä, jotka on oikeasti korvaushoidossa. Kyllähän tämä nyt kehyksenä toimii, mutta siihen se mun mielestä enemmänkin jää. Ei tämä anna niin kuin tämä käypähoito kauheasti mitään käytännön eväitä, niin kuin olette varmasti huomanne. Kiitos.